Ja sitten voi sanoa, että iltapäivä huipentumana saadaan vielä vapaa-ajan asukkaan puheenvuoro tähän. Ja sosiaalisesta ulottuvuudesta onkin puhuttu jo paljon, miten se keskittyy mökkiseudulla ihmisiin, paikallisiin ja vapaa-ajan asukkaisiin. Ja se ihmisten ja yhteisöjen hyvinvointi on se asia, mikä siinä korostuu. Ja tämän asian on myös oivaltanut ja sen hyväksi toimii tarmokkaasti Pertunmaan vapaa-ajan asukas Silja Latvanen. Silja on mökkiläisaktiivi, joka osallistuu yhteiseen tekemiseen ja toimintaan mökkiseutunsa hyväksi ja Pertunmaan valtuuskunnan puheenjohtajana. Silja on helsinkiläinen yksityisyrittäjä, joka on mökkeillyt Pertunmaalla yli 30 vuotta. Siljan asunto on kaupungissa ja koti maalla. Ja Siljan esityksen otsikkona on osallistava mökkikunta, osallistuva kausiasukas. Silja, ole hyvä. No, mä oon tosiaan Silja Latvanen ja olen täällä nyt kokemusasiantuntijana puhumassa, että ympyrä sulkeutuu siitä, mistä aamulla aloitettiin, eli tästä sosiaalisesta kestävyydestä. Mun mökkikuntani on Pertunma. Hyvänen aika, mun paperit on hetki pieni, paperit on väärässä järjestyksessä. Eikä kuin ensimmäinen sivu puuttuu. Mökkikuntani on Pertunmaa. Etelä-Savoa tai Itä-Hämettä riippuen siitä, että keneltä kysytään, se suku, johon minut on naitu, niin on hämäläistä. Mutta mun mielestä on paljon eksoottisempaa sanoa, että meillä on mökki Etelä-Savossa kuin Päijät-Hämeessä. Eli käytän itse tätä Savoa, vaikka meillä on Pertunmaalla esimerkiksi kaksi viiriä on sekä Savon väreissä että Hämeen väreissä. Ja meillä on kyllä Hämeen viiri lipputangossa, mutta sanon, että mökkeillä Etelä-Savossa. Olen tosiaan käynyt ensimmäisen kerran Pertunmaalla vuonna 1986, kun tuli silloin se poikaystäväni ja nykyisen mieheni kanssa niin hänen mummolaansa käymään. Heillä oli suvun mökki, iso lapsikatras ja oli rakennettu sitten tällainen saareen pieni mökki, jossa lapset sai perheenensä mökkeillä. Ja siitä on vuosien varrella oma mökkisuhde on muuttunut hyvin paljon. Mutta myöskin on oma elämäntilanne muuttunut, että jos mä aloitin ensin mökkiläisenä, niin nykyään on tosiaan, ehkä itse tykkään sanoa, että monipaikkainen, mutta virallinen nimitys Mikkelin seudulla on nykyään kausiasukas, yritän sen itselleni omia. Tämä kuva on tuolta Pertun torilta. Pertun tori on yksi meidän Pertunmaan menestystarinoista. Muutama vuosi, tämä on nyt viides kesä, eli 6 vuotta sitten, niin tällainen paikallinen aktiivi ihminen, Kauko Luhtanen, nyt jo edesmennyt, niin keräsi pienen porukan kasaan ja sanoi, että kyllähän meillä on niin kuin maailman hienoin toripaikka tuossa järven rannalla ja se on aina tyhjillänsä tai se on korkeintaan parkkipaikkana, että eikö meidän pitäisi saada sinne vähän actionia ja lähdettiin sitä kehittämään ja kunta lähti siihen myös hienosti mukaan. Eli kunta on palkannut ihmisen, joka hoitaa näitä käytännön asioita, tai oikeastaan ihmisiä, jotka hoitaa näitä käytännön asioita ja avustaa siinä infrassa, mutta sen torin sydän on kuitenkin yhdistykset. Eli meidän idis oli se alun perinkin, että meillä on siellä myyntipaikat, me saadaan paikallisia tuotteita ja sekä ruokaa että muita paikallisia tuotteita, niin kaupan ja yhdistykset saavat varata tori lauantain, jolloin heillä on tämä kunnan lettupannu käytössä ja voivat käyttää sitä varankeruuseen ja järjestävät sinne ohjelman, oman teemansa mukaisen ohjelman. Eli siellä on, ja sitten on erilaisia yhdistyksiä, että joskus on kennelliitto ja siellä on kennelyhdistys ja siellä on koiria ja partiolaiset tuo sinne erilaisia telttoja ja kertoo omasta toiminnasta. Tämä on Pertun kyläyhdistyksen torilauantai. Pari viikkoa sitten oli avoimet kylät päivä. Ja kun me ollaan siinä Itä-Hämeen ja Etelä-Savon rajamailla, niin kylätoiminnassa me kuulutaan Etelä-Savoon. Samoin maakunta on tietenkin Etelä-Savo ja ELY-toiminnassa ollaan Etelä-Savossa, mutta liidetoiminnassa me ollaan
Päijät-Hämeessä, eli Päijänne Leaderissä. Leader-toiminta sitä varten tähän mainittakoon, että se rahoittaa tätä, esimerkiksi tätä kylätoimintaa. Mutta meillä oli hieno avoimet kylätpäivä. Meillä oli Pertunmaalla 4 eri tapahtumaa. Ja kun tosiaan asukkaita on 1600 rapiat päälle, niin se oli mun mielestä aika hieno saavutus. Ja mökkejä on tosiaan tai vapaa-ajan asuntoja toi 1800, eli vapaa-ajan asukkaat ovat merkittävä voimavara ja huomioon otettava seikka täällä Pertunmaalla. Mulla on vähän lähtenyt tosiaan tämä osallistuminen sillä tavalla mennyt ehkä hieman överiksi, johtuen osittain, tai siinä on oikeastaan kaksi syytä. Toinen on se, että me asuttiin pitkään ulkomailla, me tultiin Suomeen, eli mulla oli tällainen tyhjiö, lapset oli kasvanut aikuisiksi, ja sitä tyhjiö oli hyvä lähteä täyttämään. Meillä oli rakennusprojekti Pertunmaalla käynnissä, niin se oli luonteva paikka viettää paljon aikaa ja tutustua ihmisiin. Ja sitten toinen on tietenkin se, että on tosiaan sieltä 80-luvulta asti jo käynyt Pertunmaalla, ja meillä on siellä sukua. Että se, että on sukua, niin auttaa kyllä totta kai pääsemään mukaan kuvioihin. Eli olen tosiaan Pertunmaan valtuuskunnassa, olen Päijänteen Leaderin hallituksessa, Pertun kyläyhdistyksessä, Pertunmaan maratoissa, Pertunmaan kennelyhdistyksessä, kannatusjäsenenä käsityöpuoti Talvikissa, ja sitten olen vielä toiminnan tarkastajana Pertun osakaskunnassa, että sekä maalla että vesillä. Nyt minun täytyy kysyä, kun en itse ole tällaisen laitteen käyttäjä, vai klikkaanko mä vaan ehkä täältä? Yes. Tässä on tyttäreni luistelemassa pienen veden jäällä, eli luonnon jäällä. Ennalta kysyttiin, että minkälainen on minun mökkipaikka suhteen, ja se on tosiaan muuttunut paljon tässä vuosien varrella. Ensin oli se suvun yhteinen mökki siellä saaressa. Se siirtyi myöhemmin appivanhemmille, jonka jälkeen se siirtyi meille. Se oli primitiivinen alkuun, kun siellä nuorena parina käytiin lokakuussa viettämässä romanttisia iltoja, niin siellä ei ollut sähköjä eikä muitakaan erityisiä mukavuuksia. Sitten oli se pienten lasten vaihe ja tosiaan asuttiin ulkomailla ja me tultiin aina minä tulin lasten kanssa, kun kouluvuosi päättyi, niin tulin lasten kanssa saareen. Eli kesä alkoi, tai mökki avattiin juhannuksen jälkeen, kun päästiin Suomeen ja oltiin sitten kuukausi puolitoista ja sitten se mökki suljettiin, laitettiin talviteloille. Nykyään on tosiaan lapset aikuisia ja me ollaan sen saaren mökin lisäksi rakennettu siihen saman järven rannalle, niin ihan ympärivuotiseen käyttöön omakotitalo. Ja tosiaan ajatellaan, että se on meidän koti. Siellä vietetään joulut ja juhannukset ja siellä lapset myöskin viettää vapaa-aikaansa. Nyt on tehty paljon etätöitä alun perinkin, kun tämä on yksi sellainen ratkaiseva tekijä myöskin tässä mökkeilyssä tai vapaa-ajan vietossa, että toiset ajattelee, että mökillä missään nimessä ei tehdä töitä. Me alun perin ajateltiin, että siellä tehdään töitä, ja kun oli uudessa rakennus, niin sinne pystyi vetämään kuitukaapelit ja suunnittelemaan työtilat, ja sillä on todellakin ollut nyt käyttöä, varsinkin nämä viimeiset pari-kolme vuotta tässä. Niille vapaa-ajan asukkaille tai kausiasukkaille Pertunmaalle, joilla ei ole työtilaa suunniteltu tai ei netti toimi, niin Pertunmaalla tarjotaan myöskin etätyöpisteitä. Että vaikka ollaan pieni kunta, niin meillä on sekä kirkonkylässä kunnantalolla että Kuortissa, nykyisellä Kuortin kylätalolla, entisellä Kuortin koululla, niin etätyöpiste. Valitsin täällä tällaisen talvisen kuvan, koska mä ajattelen, että täällä Etelä-Savossa on hienot 4 vuoden aikaa. Ja tosiaan niin kuin äskenkin kuultiin, että ympärivuotisuus on niin kuin ehkä tällainen kasvava trendi. Ja mä kysynkin, että miksi kaikkien pitää lähteä hiihtämään Lappiin, kun meilläkin on täällä talvella lunta ja meillä on pienessäkin kunnassa tosi hyvin näitä talviliikuntapaikkoja. Meiltä on 1,5 tuntia Helsinki-Vantaan lentoasemalle, että tämä on myöskin turismille niin kuin ihan mahtava mahdollisuus. Eikä sieltä edes talvinopeusrajoituksilla, niin sieltä koton takaa ei ole kauhean pitkä matka. Vaikka tässä jossain puheenvuorossa esimerkiksi puhuttiin siitä, että joukkoliikenne ei ehkä kuitenkaan ratkaisu niin kuin mökkiläisten liikkumiseen, niin kyllä täytyy sanoa, että Pertunmaa on sillä tavalla hienosti nelostien ja vitostien välissä. Ja melkein jokainen bussi, joka vitostietä kulkee, niin pysähtyy Kuorttiin.
niin meille pääsee aika mukavasti myöskin niin kuin julkisilla kulkuvälineillä, kun sitten vaan sen loppumatkan onnistuu jollain tavalla järjestämään. Talvellahan siellä, tai kesä on selvä juttu, että Järvi-Suomessa on kesällä hienoa olla, mutta on puhtaat vedet ja on uimakoulu ja lapset pääsee, kaupunkilaislapsetkin pääsevät uimakouluun ilman jonottamista. Sellainen, joka on luonnonvesissä oppinut uimaan, niin osaa sitten todellakin uida. Mutta talvellakin on yllättävän paljon tekemistä, koska harrastetoiminta ainakin Pertunmaalla ja luulen, että suurimmassa osassa muitakin näitä meidän ympäryskuntia niin on avoinna myöskin vapaa-ajan asukkaille. Et voi valita, että haluaako lähteä marttoihin mukaan vai mennä lukupiiriin ja eläkeläispiirit, meillä on vanheneva väestö, mutta ei nähdä sitä pelkästään niin kuin huonona asiana, vaan nähdään se myöskin mahdollisuutena, että meillä on myöskin vanhenevaa väestö, jotka viettää paljon aikaa vapaa-ajan asunnolla, niin heillekin eläkepiirit ja tällaiset järjestää sitten tekemistä. Mutta on toki myös Pertunmaalla marraskuussa on tosi hiljasta ja tosi pimeätä ja tosi harmaata, mutta sekin voi olla ihan mukavaa ja rauhoittavaa. Pertunmaan valtuuskunnasta pari sanaa. Pertunmaan valtuuskunta on tosiaan, tai meillä on edustus myöskin täällä Mikkelin alueen kausiasukasvaltuuskunnassa. Itse asiassa sekä Aulis Pitkälä että Sami Karhu, jotka ovat Pertunmaan edustajia Mikkelissä, niin ovat täällä paikalla tänään. Tässä ollaan veljespirtillä pitämässä yrittäjäiltaa ja mä en ole ihan hirveän lyhyt ihminen itsekään, mutta tämä pitkä mies vieressäni on Antti Chitting, entinen koripalloilija ja Sagotek Toolsin yrittäjä ja nykyään myöskin osakkaana ja toimitusjohtajana P-Laserissa Pertunmaalla. Meillä on yksi tällainen painopistealue tällä Pertunmaan valtuuskunnalla on ollut nimenomaan nämä kontaktit yrittäjiä. Eli ajatuksena on se, että kun valtuuskunnassa on ihmisiä, joilla on joku kiinteä suhde Pertunmaahan, mutta eivät siellä asu, niin heidän verkostojaan voi käyttää hyväksi ja heistä saa ehkä niin kuin keskustelukumppanin sekä kunnan ihmiset että sitten myöskin paikalliset yrittäjät. Pertunmaalaisten yritysten, mä katsoin jotain tilastoa, että pertunmaalaisten yritysten liikevaihto on keskimäärin 68 000 €. Eli meillä on paljon pieniä yhden hengen yrityksiä, jotka ovat, niin kuin täälläkin on tullut esille näissä puheenvuoroissa, niin aika täystyöllistettyjä, että jokainen saa olla tyytyväinen, kun sen kirvesmiehen tai mökkitalkkarin löytää. Tosiaan viime vuosina on nyt pari vuotta meni vähän huonosti yrittäjäiltojen kanssa ja koronan takia, mutta yksi sellainen uusi painopistealue, mikä meille on tullut vähän niin kuin kunnan tilanteesta johtuen, niin on tuo Kaskivalkeat-lehti, eli Pertunmaalla julkaistaan tällaista paperiversiona tällaista omaa lehteä Kaskivalkeat joka toinen vuosi ja valtuuskunta on ottanut sen sydämen asiakseen, että pari vuotta sitten me jopa järjestettiin se rahoitus, kun kunnan kassa oli tyhjä ja myöskin valtuuskuntalaiset tosi innokkaasti sinne kirjoittaa. 3-4 kertaa vuodessa ilmestyy sitten digikaskivalkeat, jonne myöskin saadaan valtuuskuntalaisten kirjoituksia. Nyt meillä on isona hankkeena tämä portti Pertunmaalle ja Etelä-Savoon, jossa on paljon eri toimijoita. Ja tässä valtuuskunta on nyt ihan mahtavasti mukana, että meillä on valtuuskunnan edustaja siellä ohjausryhmässä ja myöskin eri näillä osa-alueilla. Eli sekä kaavoituksessa että markkinoinnissa että energiapuolella, koska valtuuskunnasta löytyy sen alan osaamista. Ja tämähän on niin kuin ilmaisia konsultteja kunnalle, että ihan mahtavaa. Samoin kunta, nyt kun tehdään uutta kuntastrategiaa ja silloin kun tehtiin yritysstrategiakin viimeksi, niin oli valtuuskuntalaisia mukana ja nyt Aulis on esimerkiksi tätä kuntastrategiaa ollut valtuuskunnan edustajana niin sitä tekemässä. Että kyllä täällä valtuuskunnalla Samin kanssa tuossa tultiin kimppakyydillä tänne, niin pohdittiin sitä, että mikä on valtuuskunnan merkitys ja tarkoitus ja tarvitaanko meitä vielä. Ja todettiin, että kyllä nämä niin kuin verkostot ja se osaaminen, mikä tulee sieltä ulkopuolelta, niin kyllä sille varmasti vielä on tarvetta ja kysyntää.
Sitten oli kysymyksenä, sain tosiaan kysymyspatterista vähän etukäteen, kiitos siitä, miten mökkipaikkakunnan elämää edistetään. Ja mä halusin muutaman tällaisen menestystarinan Pertunmaalta ottaa tässä esille. Tässä, tässä tehdään pankapolkua. Meidän Pertun kyläyhdistys teki Pankajoen varrelle niin liiderahalla tällaisen luontopolun. Täytyy sekin vielä kehastaa tässä Pertunmaasta, että meillä oli viime vuonna niin 3 isoa leader-projektia, jotka kaikki toteutti kyläyhdistykset. Eli Kuortin kyläyhdistys rakensi frisbee-golfradan viereen laavun. Lihavanpään kyläyhdistys rakensi Hinttolan saareen laavun peruvedelle. Ja Pertun kyläyhdistys rakensi tosiaan tämän ulkoilureitin. Että aktiivisia vapaaehtoisia toimijoita kaikissa yhdistyksissä on myös vapaa-ajan asukkaita mukana. Että sillä tavalla niin kuin, hienoa ja osallistumista ja osallistamista. Eli minulla on ensimmäisenä täällä nyt mainittuna digikinkerit. Se oli hieno kokeilu, joka lähti 6 vuotta sitten, niin linkkitiimi Marko Torppala aloitti Pertunmaalla. Se oli hänen yrityksellensä tällainen pilottikokeilu, että lähdettiin opettamaan digitaitoja vanhemmalle väestölle. Ja siinä samalla tuli, eli idea oli se, että hyvin matalalla kynnyksellä he valmisteli tai pohjusti semmoiset tabletit, jotka ihmiset sai käyttöön, jossa oli ne perusasiat, niiden käyttöä opeteltiin yhdessä. Koulutettiin samalla vertaisohjaajia, jotka myös itse olivat ikäihmisiä, mutta olivat näistä digiasioista kiinnostuneita. Ja opeteltiin käyttämään verkkopankkia ja menemään Kelan sivuille ja tekemään varauksia eri paikkoihin ja käymään lukemaan lehtiä ja mitä nyt kukakin halusi siellä verkossa sitten tehdä. On ollut tosi suosittua ja aina kun se jostain syystä meni niin kuin juntturaan se kone tai joku nappula ei toiminut tai jotain linkkiä ei saanut pelittämään, niin sitten oli nämä vertaisohjaajat, jotka auttoivat myöskin näiden itse kinkereiden ulkopuolella. No, siinä tuli vähän ryppyä rakkauteen sitten kunnan kanssa ja toi linkkitiimin toiminta loppui, mutta vertaisohjaajat toimivat edelleen. Et esimerkiksi sen syksylle niin on tehty Essoten kanssa tällainen diili, että he auttavat vähän markkinoinnissa ja vertaisohjaajat alkaa pitää näitä digikinkereitä, kun nyt tämäkin on koronan takia ollut vähän tauolla. Sitten mulla on täällä Eläkeliiton yhteiset lounaat ABC:llä, mistä muualta löytyy 1600 asukkaan kunta, jossa on sellainen ravintola tai ravitsemuspalvelu, että sinne voi mennä 15 ihmistä tai 45 ihmistä, ei tarvitse tehdä etukäteisvarausta ja aina ruokaa ja tilaa kaikille. Pertunmaalta löytyy Kuortin ABC. Ja nämä on tosi suosittuja ollut tälläkin hetkellä. Sitten oli tietysti koronan takia taukoa siinäkin, mutta tälläkin hetkellä joka tiistai. Eläkeliitto järjestää tämän lounaan, kunta sponssaa sitä testamenttivaroista ja Suursavon osuuskauppa sponssaa sitä, eli se on hyvin edullinen lounas. Sinne ovat myöskin vapaa-ajan asukkaat tai kausiasukkaat tervetulleita. Siinä oli pientä skismaa kanssa tässä, että kun sitä osittain sponssattiin näistä testamenttivaroista, jotka on kohdistettu pertunmaalaisille ikäihmisille, että mitään kun siellä käy vakituiseen 2 vapaa-ajan asukasta, että miten nyt tämä asia selitetään parhain päin, mutta näistäkin ongelmista ollaan selvitty ja lounaat edelleenkin jatkuu. Ja esimerkiksi nämä digikinkereiden vertaisohjaajat käy myös näillä lounailla, eli sitten kun on joku ongelma, niin voi ottaa sen laitteensa mukaan ja kysyä neuvoa siellä. Ja Kuortissa on kuitenkin meillä paljon palveluja, ei vähäisimpänä Alko ja apteekki, niin tulee sitten Kuortin asiat myöskin samalla kertaa sinne järjestää kimppakyytejä ja tulee samalla hoidettu. Tosi hieno juttu. Ja totta kai Eläkeliitto tekee sitten yhteistyötä myöskin. Heillä on myös 2 tällaista alaryhmää, äijävirtaa ja leidivirtaa, jotka auttaa ikäihmisiä muissakin asioissa, vaikka polttopuiden teossa. Ja tekee myös yhteistyötä esimerkiksi SPR:n kanssa nimenomaan kotona asuvien vanhusten palveluverkossa. Et täydentävät niin kuin Essoten tarjoamia palveluja, kunnan tarjoamia palveluja. Pertuntorista olikin jo puhe, eli kunta on satsannut tosi paljon, on tosi suosittuja, elävöittää meidän kunnan raittia.
ei ole juurikaan tullut negatiivista palautetta. Yksi semmoinen tuli jossain vaiheessa, kun kyseltiin, että no mitäs ihmiset on mieltä Pertuntorista, niin joku valitti, että liian vähän parkkipaikkoja, koska nimenomaan kesälauantaisin Pertunmaalla ei pääse ihan välttämättä siihen just torin vieressä laittamaan sitä autoa, mutta kaikki me, jotka ollaan Pertunmaalla myös marraskuussa, niin ollaan tosi iloisia silloin, kun siellä on joskus jossain vähän jonoa. Sitten oli nämä kunnan liikuntapaikat. Meillä on tosiaan talviliikunta erinomaisessa kantamissa. Meillä on frisbee-golf-rata ja meillä on tenniskentät ja meillä on ulkojumppia. Meillä on esimerkiksi tänä kesänä uutuutena sauna-jooga veljespirtillä. Ja ei ainoastaan se, että meillä on nämä ulkoilupaikat, vaan meillä on myöskin sellainen ihana Jonne. Ja hän pitää kunnossa näitä ulkoliikuntapaikkoja. Hän laittaa aina Facebookiin, että no niin, että nyt olen käynyt ajamassa siellä ja täällä. Sitten hän kertoo, millaiset on kelit ja mitä eläinten jälki hän on nähnyt. Ja tekee tosi hauskoja päivityksiä. Ja selvästi saa yleisöä sillä, koska siellä tulee heti paljon tykkäyksiä ja tulee kommentteja myöskin. Että meillä on myöskin tällainen erikoisuus Kuortissa, että meillä on yksi yksityinen entinen liikunta-alan ammattilainen, jolla on oma hiihtolatu valaistu 3,5 kilometriä siellä Kuortissa. Hän pitää sen myöskin ihan todella priimakunnossa. Siellä on sellainen laatikko, jonne saa laittaa vapaaehtoisen kannatusmaksun, jos haluaa, mutta periaatteessa siis ilmatteeksi käytössä. Ja hän päivittää myöskin aina, kun hän on ajanut, jonka hän tekee siis talviaika päivittäin, että kun hän on laittanut ladut kuntoon, että tervetuloa hiihtämään. Yhdistykset, sekä aktiiviset kyläyhdistykset että kaikki muut yhdistykset, että esimerkiksi kun tässä oli puhetta siitä, että joku huollattaa autonsa mökkipaikkakunnalla, niin kun mä hankin toisen koiran, eli mulla oli koiran pentu ja mä yritin Hesassa katsoa, että mihinkäs mä menisin nyt jonnekin koirakouluun, niin onhan niitä vaikka kuinka paljon tarjolla, mutta sinnehän oli jono. Mä oon Pertunmaan kennelyhdistyksen jäsen ja meidän vuosimaksu on 20 euroa. Koska olemme perhe, meillä on perhejäsenyys, eli myöskin jos nuoriso on käymässä, niin he saa sitten myöskin mennä näihin koulutuksiin. Ollaan käyty pentukoulutukset ja muut koirakoulut ja agilitit ja muut, ja meillä on tosi hieno tällainen aidattu koirakoulutuskenttä siellä hyvällä hiekkapohjalla, ja siellä on tosiaan kaikki agilitin välineet ja kaikki, että sellaista saa isommillakin paikkakunnilla niin ehkä etsiä, että mistä niitä löytyy. Ja nämä yhdistykset tekevät tietenkin paljon yhteistyötä myöskin, koska totta kai ne aktiiviset ihmiset on yleensäkin, niitä on pieni kourallinen, mutta sitten on aina sellaisia, joku on kiinnostunut maanpuolustuksesta ja toinen on kiinnostunut sit vaikka hevosasioista, niin aina löytyy sitten myöskin niitä pieniä puroja, jotka tulee tähän kimppaan, mutta jos nyt vaikka eläkeyhdistys teki muistiin retken, niin siitä laitettiin tieto myös Martoille, että haluatteko tulla, niin saatiin bussi täyteen. Tai Talvikin käsityöihmiset niin teki jonkun messumatkan, niin siitä laitettiin sitten muille yhdistyksille tieto, että saatiin taas bussi täyteen. Pakkohan ei osallistua. Meillä on mahdollisuus osallistua. Meillä Pertunmaalla erinomaiset mahdollisuudet mökkiläisten osallistua tai vapaa-ajan asukkaiden osallistua kaikkeen, pakko jo osallistua. On itselläkin ollut sellainen aika, esimerkiksi silloin kun lapset oli pieni, että olin siellä saaren mökillä 3 lapsen kanssa ja ihmettelen tänä päivänä, että kukaan ei hukkunut, mutta ei silloin niin kuin tullut mieleen, että no lähdenpä nyt rakentamaan laavua tuonne frisbee-golf-radan viereen, mutta et elämäntilanteet vaihtelee. Tällä hetkellä on sellainen elämäntilanne, että voi tai että on tosi mukava ja yhteisöllistä niin osallistua tähän Pertunmaan elämänmenoon. Ja meillä tosiaan sekä myöskin täytyy mainita, että myös kunta ottaa mielellänsä vapaa-ajan asukkaat mukaan sekä päätöksentekoon että muuhun toimintaan. Sitten minulla on viimeisenä slaidina tässä tällainen toiveiden tynnyri, eli mitä mä toivoisin itse mökkiläisiltä ihan oman työni ja myöskin harrastukseni takia, niin mun täytyy ensimmäisenä mainita tämä lähiruoka. Rekopiirit, niitä löytyy varmaan suurimmasta osasta Etelä-Savon kuntia. Ja sitten on totta kai torimyyntiä ja on tilamyymälöitä ja nyt on aloitettu tilakierrokset esimerkiksi uutena. Tämäkin on mun mielestä hieno juttu Koirakivessä. Koirakiven kylällä aloitettiin tällaiset
tilakierrokset, ja koirakivihän on siitä hieno kylä, että se on se, osittain Mäntyharjun, osittain Pertunmaan puolella. Koska sen lisäksi, että kuntalaiset ei tunne, tai nämä vapaa-ajan asukkaat ei tunne kuntarajoja, niin ei välttämättä niin kuin tämän toiminnankaan tarvitse tuntea kuntarajoja, vaan me voidaan tehdä niin kuin yhdessä yhteistyötä ja yhdessä juttuja, vaikka ollaankin eri kuntien alueella. Ja että me käytettäisiin paikallisia palveluja. Mua niin, kuin niin ärsyttää, että Heinolan City Market, kaikki kunnia heille, että heidän myynti niin kuin kasvaa siinä vaiheessa, kun mökkikausi alkaa. Koska jos me käydään vaan hakemassa se unohtunut maitopurkki sieltä Kirkonkylän kaupasta, niin ei se kauppa siellä kauaa ole. Toisaalta täytyy sanoa, että esimerkiksi Pertunmaalla, niin meillä on niin kuin kirkollakin kaksi kauppaa, sekä osuuskauppa että K-kauppa, eikä niitä olisi. Eikä siellä K-kaupassa olisi sitä palvelutiskiä, jos ei mökkiläiset niitä palveluja käyttäisi. Esimerkkinä omasta elämästäni täytyy kertoa, että meillä on Kuortissa sellainen kauppa kuin Taiton pörssi, ja sieltä saa kaikkea kananruuasta tennispalloihin ja paistinpannuihin, mutta siellä myöskin heidän oman harrastuneisuutensa vuoksi, niin sieltä saa kaikkea koirille. Niin mä ostan esimerkiksi meidän koirien ruuat sieltä myös Helsinkiin, että mä laitan sitä vaan säkit auton perään ja ajan ne Helsinkiin. Että sitä varten, että mä haluan, että mä voin jatkossakin ostaa koiran tarvikkeet Pertunmaalta. Eli mä toivoisin, että ihmiset varaisivat aikaa kauppareissuille ja kävisi torilla ja torikahvilassa ja käyttäisi kirjastoa ja muita näitä harrastuspalveluja, mitä on. Ja aina ei tosiaan ole sellainen elämäntilanne, että haluaisi talvikaudeksi liittyä siihen lukupiiriin, mutta torille on tosi helppo mennä. Ja siellä niin kuin tapaa ihmisiä, että ottaa vaikka sen siihen kesärutiineihinsa. Toisaalta se on kyllä niin, että myöskin sellaisia mökkiläisiä, esimerkiksi pertumalaisia mökkiläisiä, jotka ovat lähellä Heinolan rajaa, niin vaikeahan heitä on saada ajamaan lauantai-aamuna sinne Pertunmaan torille, kun Heinolan tori on ehkä lähempänä. Että totta kai jokainen valitsee aina ne jutut, mitkä on niin kuin itsellensä helpoimpia ratkaisuja. Ja mitä mä toivoisin, että me vältettäisiin, niin olisi tämä vastakkainasettelu. Anteeksi, mun täytyy vielä tuohon toiveiden tynnyriin yksi asia sanoa, että se itse asiassa olisi kuulunut sinne menestystarinoihin, koska mä yritin viittoilla siinä vaiheessa, mutta mä en saanut sanavuoroa, kun sä kysyit siitä, että miten järjestetään näitä mahdollisuutta mökkeilyyn sellaisille ihmisille, jotka eivät halua tai voi siitä mökistä niin kuin kalliita euroja maksaa. Meillähän oli tällainen loistava kokeilu viime vuonna. Siellä oli sitimaalaiset, myöskin oli sormensa pelissä ja liiderahalla tämä toteutettiin. Eli meillä oli siellä veljespiirtillä, joka on tällainen vanha sotaveteraanien maja, joka nykyään on kunnan omistuksessa, niin sinne pihapiiriin tuotiin kaksi tällaista kevytrakenteista minitaloa. Ja siellä oli joku asuntovaunu myöskin, ja kuntalaiset ja yrittäjät niin satsasivat tosi paljon, että laitettiin siellä rantakuntoon ja vähän petrattiin sitä veljespirttiä, kun siellä oli sit keittotilat ja tällaiset. Ja sinne sai hakea asukkaaksi, ja siinä oli yksi tällainen missi, että oltiin vähän myöhässä, että se alkoi vasta elokuun puolessa välissä ja syyskuun loppu. No ei ole ihan niin kuin ehkä se optimaalisin aika tulla sitten mökkeilemään. Mutta se oli ekologinen vaihtoehto juuri sitä varten, että pääsi julkisella kulkuvälineellä siihen Kuorttiin, ja se oli kävelymatka siitä bussipysäkiltä. Saatiin sinne väkeä, siellä oli jopa yksi koululainen, joka pääsi sitten Pertunmaan kouluun siksi aikaa. Voi sanoa, että se ehkä meni vähän vaihtelevasti. Periaatteessa onnistui hyvin ja kiinnostusta oli, mutta kyllä pikkusen tuli närää siinä vaiheessa, kun yksi näistä asukkaista, joka oli sinne valittu, niin laittoi pitkän kirjoituksen sitten Facebookiin, että kun tämä ruoka on täällä niin kallista, että miten täältä nyt voisi järjestää hänelle kuljetuksen, että hän pääsisi Heinolaan sinne vähän isompiin kauppoihin, jotka vähän edullisempiin niin ostoksille. Ja erityisesti, kun hän haluaisi noita gluteenittomia kalapuikkoja, niin ne on niin kalliita täällä Pertunmaan kaupoissa. Ja kyllähän me järvisuomalaiset pikkusen vedettiin siitä herneen nenää, kun tosiaan heidät oli kuitenkin ilmatteeksi ne kutsuttu asumaan. Mutta ihan tällainen hyvä kokeilu, että tällaisia kannattaa ehkä tuoda niin kuin ideoita esille ehdottaa, niin niitäkin voidaan varmaan eri kunnissa kokeilla. Terveydenhuollosta ja jätehuollosta on puhuttu niin paljon, että mä en vitti siitä enää mitään muuta sanoa, muuta kuin sen, että niin moni asia meillä perustuu siihen vakituiseen asukas
määrään, että meillä esimerkiksi Pertunmaalla ei ole muovinkeräyspistettä, koska siellä on vaan ne 1650 asukasta ja vapaa-ajan asukkaita ei lasketa mukaan. Kuorten AB siellä pysähtyy tosi paljon. Vapaa-ajan asukkaita olisi mainio, kun siellä olisi muovinkeräyspiste, mutta kun heillä ei ole järjestämisvelvoitetta näin pienellä asukasmäärällä, niin sitä ei järjestetä. Ja tämä on kaupunkilaisille tosi iso ongelma. Tästä keskustellaan niin kuin sosiaalisessa mediassa jatkuvasti. Kun ihmiset on tottuneet, että he lajittelee kotona, niin heistä tuntuu ihan karmelta niin laittaa sitä muoviroskaa sinne poltettaviin jätteisiin, niin sitten mökkipaikkakunnalle. Myöskin mökkiläisten rahastamisesta on puhuttu paljon, eli kiinteistövero ei pelasta minkään kunnan, ei edes Pertunmaan taloutta. Täällä kuultiin esimerkkejä siitä, että Kangasniemeltä, että yritetään pitääkin se niin kuin maltillisena, ja se on varmaan semmoinen ihan hyvä ajatus. Jollain tavallahan tasausjärjestelmä huolehtii siitä, että kauniaisten veroäyrit valuvat kyllä myöskin tänne Etelä-Savoon asti, mutta kyllä monet paikalliset asukkaat oikeasti kokee niin, että heidän verorahoillansa rakennetaan sellaista infraa, joka hyödyntää mökkiläisiä ja että se ei ole oikein. Mutta että nähtäisiin, että ne mökkiläiset tuo kuitenkin paljon elinvoimaa ja tuo myöskin rahaa sinne paikkakunnalle. Ja ihan viimeisenä minulla on viestintä, siitä on myöskin puhuttu täällä. Ja en tiedä, kuinka moni käy niin kuin kunnan verkkosivuilla katsomassa, että tapahtumakalenteria, että mitä hän tekisi ensi viikolla. Luulen, että aika harva lukee edes paikallislehteä. Nyt itse asiassa meillä paljastui, että meidän paikallislehti on Pitäjäuutiset, Pertunmaan ja Mäntyharjun paikallislehti. Että heillä on nyt ensimmäistä kertaa vuosikausiin niin tilaajamäärät kasvaneet. Johtuuko se just siitä, että ihmiset on enemmän vapaa-ajan asunnoilla ja tietenkin siitä, että se voi lukea digitaalisessa muodossa, jolloin se ei myöskään se tilausmaksu on niin korkea. Mutta että heittäisin pallon vähän meille vapaa-ajan asukkaille, että täytyykö kaikki aina tarjoilla meille hopeavadilta vai voisiko itsekin lähteä etsimään sitä tietoa, koska kyllä sitä tietoa on ja tänä päivänä meillä on oikeasti niin kuin mahdollisuudet etsiä sitä tietoa, kun meillä on nämä digitaaliset mahdollisuudet. Mutta tässä oli mun puheenvuoroni, kiitos, ja jos on jotain kysyttävää tai kommenttia, niin nyt on se aika. Joo, kiitos Silja. Olipa ihastuttava kuvaus Pertunmaasta ja Pertunmaa on mainio paikka. Vapaa-ajan asumisesta siellä ihan selvästi on käynyt näin, että sinä olet ottanut omaksi Pertunmaan ja Pertunmaa on ottanut omakseen sinut. Kyllä. Hieno homma. Onko kellään kysyttävää Siljalta tähän? Joo, Veera siellä vissiin chatissa on. Joo, täällä chatissa Sam kommentoi, että toi Veljespirtin minitalokokeilusta kahdesta asukaskokeilasta tulikin vakituisia asukkaita. Ja kannattaa siis kokeilla ja tehdä. Siitä voi syntyä vaikka mitä. Ja sitten kiiteltiin myös sinun esitystä. No niin, hienoa. Hyvää. Ja oliko muita kommentteja? No niin, nyt rupeaa tässä aika painamaan päälle, niin tosi paljon kiitoksia Silja sinullekin esityksestä. Oli tosi ihastuttavaa kuulla teidän mökkielämästä siellä. Ja kiitos. Kiitos. Kiitos.